kriittinen momentti. Tai joo, nyt let's focus. Pressi vaan, jatketaan. No. Puffii. Infest. Enrage. Transition. Raise you from within until all that remains. Enrage. Spirit. High stacks. Tuli pakko bublettaa jo. Sä et vielä saamaan uuden sen. Se voi olla. Se kai innervatet. Spirit. Sisään. Spere. Voi vittu ja Sonic Fretti justiin tullut. Tää on taakse tossa. Ja midiin. Pienkö mä nyt taas tämän? Joo, pidä vaan. Invest. Miksei se nyt tässä huosta? Mä se tuli muun takas, okei. Okay. Eiku mä odottelin sitä, että se teki se satana reap. Defile. Defile. Just tulla. Ja Valkyrie sit. Mä tähän. Laitteeni. Three,
kaas. Mercury. Tää on tosi. 3, 2, 1. Defile. Sitten reunalle, Chris, mä päätän aukaan. Eikö me saa jättämä? Jees, mehän saa ihan hyvin. Muistakaa self cooldownit tässä näin, tässä tulee vähän tikki damage. Näyttö jääty. Ui, mikä mitä aletaan nyt? No niin, nyt. Okei, mä hilo. Voitko sä... No ei tarvi, vaan tämä kuolee kyllä niin nopea nyt. Mä voin pitää säkin sun seuraavaan, kun tulee. Sitten rupi vaihdetaan taas aurat. Eli tehtiinkö nyt niin, Petri, että sä käyt syömään ekaks niitä spiritteja vai? No tota, mulla ei oo kuularia nyt siihen. Joo. Miten sulla? Mulle tulee sisälle. Ja kuulari. Ja lusti. Ja lusti. Sitä käytää. Ville spiritit pitää stäkkiä. Oh, mä soukkaan nuo addit. Okei. Okay. Jäs sä vaan bossi. Mä koitaan selviä hengissä. Mulla on kuulari vitsi. Defile. Eli tos mä. Hyvä, tuo vähän tänne. Vielä kaksi. Defile, tulee kaksi. Vitu hyvä. Otetaan tähän. Ville spiritit uudet. Jees, lähetään seuraavaan. Ja tässä tulee defile seuraavaksi. Juostaan vähän spreadissä pois. Koitetaan saada se pois tuosta keskeltä. Minussa täällä reunalla. Eli miten on tulla nyt kuulari, Petri? Jotain. Mä käyn syömässä. Mee syömään. Yksi vielä. Varat alkaa loppua tässä kohtaa. Se joudut tonne harvestiin, niin... Yle spiritsi. Defile. Pystyy saukka. Mä voin saukka. Hiljevää takki. Ei vittu, ei. Ei oo PR. Joku pitää soutta. Pystyykö pöllösilmä puple? Pöllösilmä kupleja. Mulla ei oo mana. Ei oo mana hiila. Yksi vielä jäi. Mä hiilaa. Syökää vaan. Pirit tänne nurkkaan, jos mennään taas toispuolelle. Mä oon ihan kuiva. Pidä Jyri vaan hengissä. Pidä Jyri hengissä. No, millä? Jotain pitää Jyri saada nyt. Hyvä. Aruuttaa nyt näitä. Joku koittaa soukkaa, jolla ei ole mitään jäljellä. Nyt jep. Tulee vilespiritit nyt. Ettei ne tapa koko raidi. Joku menee. Hyvä. Yksi vielä. Täys HP. Defile. Mä lensin tänne. Defile. Ei varmaan enää Jyri mitään enää jäljellä. Kuulari tähän. Spiritit tulee. Ketä ottaa spiritit?
jos joku jollain... Oi, topettiin! Yes! Yes! Joni! Ei tarvitse... Kers impaa, vittu! Vittu räkä tappo, ei voi muuta sanoa. Mikä on? Mutta kaikki on... Ai vittu, onneksi olkoon. Aivan vittu vieressä, ja siinä ei olisi ollut kuin sekunti aikaa, niin se olisi räjähtänyt kaikki. Se oli se Matti, kun hyppäs siihen ja suojas koko Raininkin. Joo, kiitos. Innapa. Nyt on pakko sanoa, että on kyllä vitun innapa. Ja uhras omat loksunsa hiittyy. Vittu. Lounaskuningas alhaalla. Faktelu. Voiko tähän vielä jotenkin vipeen noihin spiritteihin? Ei voi. Lauketaan restit päälle ja... Niin meinaako, että nuo vilespiritit tuolta tulee ja vielä vipeen. Niin. Joo. Platform lähtis loputkin vittu autoja kuolla. Vaikka sekin. Vittu onks kuffet, mut... Milloin se tulee sieltä jäästä se Urther? Siis mitä hemmettiin? Tuo Soul Reaperi teki muhun... 90 tonnia damage. Älä kyseenalaista. 90 tonnia, eihän sen pitäisi tehdä niin paljon. Se ei mitään teki. 90 tonnia. Paskat healerit. Paska healerit. Ei tullut tarpeeksi upeasti healerit. Teki niinku 49 109 ja sitten overkillia 38 191. Niin siinä on se joku paukkamekaniikka siinä Soul Reaperissa. Tää vittu tohti 4 on kyllä ihan ehdoton tästä näin kun saa Divine Protectionin ja ton Divine Sacrificein kanssa pyöritelty aina tohon vitun. Grant me one final blessing. Soul Reaper. Juu, se oli kyllä vitu kova. Vähän ehkä dippasit siinä yhdessä riipissä aloviilla, mutta kyllä se joo, riitti. Siihen ei ollut mitään saatana kuulla, niin se oli suoraan naama. Onneksi ei tullut kovaa hittiä bossilta. Ei ollut turha vitun farmi yö ilta. Nyt se kuoli. Ei ollut. Jep, mut sä voit linkkaa töissäkin sen. Atsi. Joku kysyy, että minkä takia silmäpussit laitat vaan ne. Because. Vittu Kingslayer. Vittu Kingslayer. Oppilaat alkaa vittuilemaan helvettiin, niillä on joku oppilaat, jos mä deklainan tämän. Oppilaat alkaa tekee sus TikTokkeja. Jumalaut, se pyörii. Hirlevindi. Ei vittu tästä mitään häkkiöitä. He eivät voi pelkää. Buffeja tiimille, että tulee enemmän lähtöä. Ei jakashan niitä tuu tappaa vai? Mulla on viikkaudet, mä en rilissä, mulla on... Mitä tapoit täältä? Ah, siellä on vaan klassinen viikkaudu. Ei sitten nyt oo paha mieli. Voitte tois. Ei vittu, ihan hullu prekki.